My heart is broke, but I have some glue. Help me inhale and mend it with you. We'll float around and hang out on clouds. Then we'll come down and have a hangover. Have a hangover. Have a hangover. Have a hangover. Skin the sun. Fall asleep, push away, so is cheap. Lesson learned, wish me love, soothe the burn. That's what we're talking about. Joo, täällä mä syön rahtaa. Tää ei oo mitään koiran paskaa. Tää on suoraa Islan nista. Joo, kato paikka, mistä rista. Et mä räjähän vielä, ei enää olla mäkeä. Keskity vaan omaa isin väliin, mitä sä teet. Mä ja Fobe tehdään politiikkaa, mutta jaksa taistella novisinkaa. Tun pelle, en jaksa sori biffaa. Sun gengis toi poliisinkaa. En mä pääse tänään kuulustelu. Ne kysyy mut, et liitynks tohon ammuskelu. Ei mun tarvi tehdä mitään, bro. Koska mitsin broideil, me siis isot lelu. Tarvit kaikkea mitä haluut, mulla on enemmän kuin ihmiset ikinä tulee tajuu. Mulla on neuvoit, mut ei rippi mikä valuu euroista, jos sulle ei oo mitään hajuu. Oli viikon outissi, piti lähteä vittuun. Blogis tuli mutti, kiitot koitti saada kiimut. Piti vaihtaa spottiin, asettaa mun shoppiin. Yhtäkkiä tuli rynnäkkö, kaiken multa otti. Fiilis kun Jussi Halla. Emme tiedä.
Miljoona striimii, mua ei kiinnosta lainkaan. Puolet mun nekrut istumas aikaa. On valmis vaihtaa jokaisen kaan paikkaa. Fiilis kun Jussi Halla-aha. Fiilis kun Sanna Marin. Mulla on valkois kun Ranta-aha. Olo ambaa kun Rastafari. Fiilis kun Jussi Halla-aha. Ei saatana. This is a good one. Help me! Haven't I been through enough? Are you gonna film me? Well, how else are you gonna remember? The wind. There was like a strong northerly wind. Pushed me into the tree. I'm sad alone in a boggy marsh. Totally motionless except. Sort of.
super well. That was sick. いいじゃん。
Me, I feel it spell my name.
Oh. Yeah. What? You've been seeing it all the time. Dara, off the phone. Yeah! Oh shit!
Yep. She wasn't ready. Surf. Sick. And then I moved to Vegas and now I'm here. Oh, where are we? Idaho Falls. Oh shit. It sucks. Yes, yeah, legally the biggest we can have because technically it's a two separate dildos. Really pushing the limits of what's legally possible. Thank you. Yeah. It's 100% been opened. Ew. That's how much $140. I just got to make sure that it has the right travel. Oh, that actually did. Trying to look professional. This is really simple. Okay. I mean, fuck. Look at that, man. I'll take that back. Oh, that went. Put your helmet on, Dara. I'm gonna throw it in the forest. Joke is over. No more penis.